Moro moro kaikki. Nyt otas. Elikäs mä nyt teen tällaisen aloitusvideon YouTubeen, mun ekan videon. Mä ajattelin, että mä aloitan minällä. Tai näin. Eli mä oon nyt Kakkocraftissa pelleilemässä. Mulla on nyt kaveri kenen kanssa puhua. Mutta mä kerron nyt vähäsen itsestäni. Tai näin kaikkiin. Elikäs mun ei oikee kun peli ja nämä muut nimet on Tiia722. Munkin vaikka mä. Niin, Tiia722. Ja te ihmettelette, että mulla on uusi tämä YouTube-käyttäjä. Arvatkaas miksi? Sen takia, koska minua on vähän ruvennut niinku ärsyttämään se, että te kaikki, ketkä katso mun yhden videon sieltä mun entiseltä käyttäjältä, niin on ruvennut niinku jakelemaan sitä kaikille ja pilkkaamaan sitä. Mä oon ihan normaali ihminen. Mä en oo mikään vammainen, en mikään. Ja kaikki on ihan tavallisia, omia itseni. Jos sinä, joka katsot tätä, olet 16, 15, 14, 13, 12 ja niin edelleen, tai sitäkin vanhempia, niin miettikää miltä se itsestänne tuntuu, jos jotain 30-20-vuotias pilkkaa ja kiusaa noita videoita. Niin, että kanttis vähän miettiä ennen kuin niinku rupeis niinku kiusaamaan toisten videoita. Että tällä kertaa tässä näin rupea näyttäytyy enää tässä käyttäjällä. Mä en halua, että mua enää pilkataan. Se oli ihan tarpeeksi. Tai no, ehkä sen nimi oli vähän nolo, mutta silti miettikää miltä se musta tuntuu. Ja jos teitä kiinnostaa vaikka kiusata toisianne, niin kuule, kiusatkaa vaikka seinää. Kiusatkaa toista kaveria. Miksi just mua? Miettikää sitä ennen kuin teette. Mutta joo. Eli nyt mennään enemmän tähän kuvaushommaan. Että tää on Kakkocrafti ja tossa on taikasoppa joku. Ja mä oon Tiia722, joo ketäänkin. Ja varmaankin. Niin, mä teen nyt tämmösiä pieniä videoita. Tää on 10 minuutin mittaisia, vennosta Kosmikoton bändistä, et miten kauan näin. Eli näistä tulee 10 minuutin mittaisia, koska mulla ei oo ostettu Bandicami ja niin. Ja sitten siinä on niin. Joskus saattaa tulla kavereitten kanssa pelattua. Varmaan kohta pyydän tuolla taikasopan kanssa pelaamaan. Ja näitä kaikkea. Joo. Mutta eli minä ja kaikkea peliä tulee nyt, en aio koskaan näyttäytyä tässä. Muttapa noin. Mutta enpäs enempää jatkakaan tosta, mä varmaan nyt lopetan. Eli se on morjensta.